No niin, morjesta taas. Nyt on noista remonteista selvitty ja tässä on koneella touhunut vähän kaikenlaista laista ja hyvin se nyt on toiminut tuo ajopuolikin, että joku öljyvuoto sillä vielä on, mutta en ole jaksanut sitä nyt ressata sen enempää, että on nyt vaan touhunut. Tuli tuo katos tehty tuossa ja sitten tuon koirakentän lanasin, niin siinä ajoin ihan niin kuin tunnin putkeen isolla vaihteella, että kerkisi öljytkin niin kuin lämmitä, että semmoista niinku vastusta vähän siinä, niin ihan hyvin se toimii, että jospa se nyt siitä. Ja tuossa kävin nyt testaamassa vähän, että maksimi nosto taas vaihteeksi. Niin tuo puolikas betonilaatta lava nousi, eli siinä on 660 kiloa. Ja se nousi ihan nätisti, se on siirretty ja sitten kokkeli huviksen niinku täyttä lampaa tuosta maasta nostaa, siinä on reilu 300 kiloa, niin siinä niinku rajat aukeaa, että loppu tavallaan niinku sylinteristä puhti noilla paineilla. Sitten se testata, mikä se on se maksimi tuossa, kun näitä lätkiä rupeaa vaan asentamaan, niin otan niin paljon pois aina. Otan täydestä lavasta aina yksi kerrallaan pois, tai nyt yksi kerrallaan, mutta vaikka rivi kerrallaan pois. Ja joo, nyt voisi vähän asennella taas palikkaa koneeseen. Tässä on syksy tulossa, niin valot olisi aika kovaa ja muutenkin samalla vähän tuohon koppiin noita asennella, niin katsotaan tähän niitä. Siinä on pöytä täynnä jo tavaraa, niin tämähän me ostin jo aikaisemmin, josta IKH:n poistokorista maksoiko tämä vitosen. Niin tämä ajattelin tuonne niin kuin taakse laittaa työvalo. Ja nyt oli IKH:lla tuo poistopisteessä niin puoleen hiltaan. Tämä näköjään samanmerkkinen CRX. Niin tämä on tuohon eteen. Tämä on niin kuin 100 wattia yhteensä teho. Ja tässä on niin kuin 4 lediä täällä molemmissa reunassa, mitkä on niin kuin tavallaan sivulle. Ja sitten keskellä on niin kuin eteen. Niin kuin pienemmälle pisteelle, eli tämä on semmoinen niin kuin hybridi vähän niin kuin joka suuntaan näyttää. Tuo asentaa tuonne keulaan. Sitten on ei välttämättä kovin isolla tarpeella ole, mutta CD-soitin. Tän on ostanut Toyota Corollaan joskus hyvin hyvin pitkä aika sitten. Ja siinä on USB-lukujakin tässä, niin saapi popit soimman. Sen tuonkin sinne laittaa, kun sillä kopissa paikka on. Ja sitten tuo kopin raitisilman suodatin, tämmöistä nyt ei ihan niin kuin heti mistä löydy, niin tämä on sitten mitoilla käyty, että tämä on niin kuin oikein levyinen, niin tästä muokkaamalla kokkelen, jos sinne nyt sais jonkunlaisen suodattimen. No niin. Se on melkein ensimmäinen homma, mikä sinne pitää laittaa, niin nämä lämmitysputket, ne on tuolla alimpana. Ne nyt sinne. Me tuohon
Vähän rujon näköiset oli nyt tätä uutta maalivasta, niin Matta Mustala tuosta hyvin pikaisesti vähän laitoin vaan. Puolet maalista ne lähtee tässä männessä. Noin. En muista, oliko niissä mitään kiinni kerran ottaa täällä ylhäällä, mutta tänne alas ne tulee parilla tai yhdellä kiinnikkeellä tuohon nekin maalasin. Joo, ne on nyt siinä. Sitten voidaankin laittaa pyyhkeen moottori. Tää on näköjään ihan Boschilainen. 4 johtoa tulee moottorista, mutta tuossa joutrassa on alun perin ollut vain 2 käytössä. Ja ne tuosta katoin sähkökaaviosta, niin siinä on niin kuin hidas ja nopea alue ja mahdottaa tästä niin kuin rungon kautta. Niin ne toimii molemmat. Tässä olisi myös tämä mahdollisuus laittaa, että se niin kuin pysähtyisi aina siihen samalle kohdalle. Mutta en nyt tiedä, onko sille tarvetta tässä laitteessa, mutta sen nyt sopii jälkeenkin päin kytkeä, vaan ne on 2 johtoa sille vittää, miten se menee. Tämä tänne paikalle nytten. Tuo lisävalo just mahtuu tähän. Sille, että se toinen lata ottaa tuohon koppiin oranssin kantten kiinni ja toinen lata ottaa tähän pyyhkien varten. Että se on niinku aika nafti. Nyt pyöritin tämän, tätä ei pääse enää säätämään kunnolla sitten, kun lisävalon laittaa niin ahtat paikat, niin mä nyt pyöritin tämän moottorin niin kun ihan tänne laittaan, niin me saadaan nyt sen mukaan tämän 90 astetta se tämä niin kun kääntyy, eli jos on tuossa ja siitä 90, tuohon tein johollekin reijä ja laitoin läpiviennin, niin ei hankkava. Heti puuhki. Tässä pitää laittaa tuon kattopaikalle ja sitten säättää tää niinku sen mukaan. No niin, kahtokkehan työ siiltä. Ei siinä paljon pelivarraa ole. Ei sinne tosiaan tänne alas jäänyt paljon pelivaroja. Vissapöjä suuttimetkin, niin kyllä ne sillä just mahtuu olemmat. Aika lailla tähän ampuu tuo kulma nyt tuon valokeilla, niin sehän on aika lailla tuossa työkinikke. Tai niinku tuossa. Aika lailla tuossa, jossa on varmaan se keskipiste. Se voi olla ihan hyvä niin kuin työvaloksi. No niin, nyt on takavalokin saatu paikalleen. Aika hyvin sen siihen sai. Tein tuommoisesta, löysin kulmaraavan palan, niin siihen vain 2 ruuvia valolle ja 2 ruuvia. Se on tuon kiinnikkeen 2 ruuvilla siinä välissä ja se on siinä. Tuo kun ei ihan ole keskellä tuo majakan rauta, niin nyt kun se oli sen verran pitkä se kulmarauta, niin me sain sillä keskitetty, kun se on se kiinnityspiste tuolla ja sitten valon kiinnityspiste on niin kuin noin. Niin helkkari hyvä. Se on sitten valmis sitä myöten. Ei puutu ennen kuin johtojen veto. Tämä johtojen vetohan on sinällä jo aika pitkällä, koska me käytän tähän tätä Bildeman valopaneeli. Eli siinä on 6 kanavaa. Se itse purkki on vielä laittamatta, vaan sen laitan tuonne alle. Eli tämän näköinen purkki. Eli siihen tulee vaan se plussa ja miinus. Ja meillä on iso virtapyyhä tuolta tullekin jo. Niin ne, ja sitten tuohon tulee se USB-pyyhällä se kytkinpaneeli. Ja sitten tässä on nämä
kokonaiskulutus tällä oli ohjeen mukaan 35 ampeeria. Ja tuo oli nyt se 100 wattia, niin sehän tekee, mitä se tekeekö, vajaa 10 ampeeria tuo. Mut joo, tuolla on aika helppo kytkeä tulleen, kunhan ei virrat karkka liian isoksi. Tai sitten jos virrat karkkaa isoksi, niin sitten siihen pitää laittaa varreiden väliin ja käyttää tuota niin kuin semmoisena herätevirtänä, mutta eiköhän se nämä tehot vielä tuolla mene. Joo, sähköjä on tässä nyt edistänyt vähän. Tein tänne tämmöisen, laitan sulaket boksit tänne. Eli tuommoisen mustan levyn tuohon taustalle, siinä on tuo Piltemaan valosäädin releboksi ja sitten on sulakerasioita 2 kappaletta. Ja se on nyt tuolla niinku alhaalla paikallaan ja tämä ei näköjään niinku, tietenkään muistihan tässä ei ole, aina pitää laittaa valoa päälle ja sama tuo, se niinku jos sammutat, niin se sammuu. Toisaalta ihan kätevä, niin lopetat ajamisen, niin virrat pois, niin kaikki sammuu. Pitää nyt katsoa, kunhan rupeaa käyttämään vähän, että miltä se tuntuu, jos tuossa niin kuin työvalot esimerkiksi on tuossa. Silloin periaatteessa voit työvaloja jättää päälle, kun sammutat koneen, koska aina pitää olla virta niin kuin on asennossa. Et sinällään tuo voisi laittaa tuon boksin niin kuin sille, että sille tulisi omaa virta tuolta akulta suoraan, koska päävirta on kuitenkin, minkä niin kuin katkaisi, niin sen katkevat sen ja päälle. Mutta sitten voisi niin kuin tavallaan kone olla kiinni ja voisit niin kuin koneen sammuttaa, niin silti niin kuin tuon toiminnot jäisi vielä päälle. Tätä vähän mietti. Kyllä näillä niin kuin näkee touhuta. Takavalla on niin kuin selvästi tehottomampi, mutta eipä se on vähän semmoinen niin kuin ajovalo, että näkee liikkuja. Taka puuttuu vielä nuo alavalot, mitkä on tuolla takaraavassa, niin pitää kanssa kytkeä, niin tulee pikkusen lisäteho. Mutta aika hyvin se tuokin kyllä näyttää. Kyllä se aika kirkas on. 100 wattia siinä tuossa on. Kameraa tietysti aina vähän huijaa sitä, vaikkei sanoa, mikä se on se todellinen, mutta ihan ok valot. Nuo vielä tosissaan tuohon, nuo 2 laittani. Ja sivulle varmaan voisi niin kuin miettiä jotkut pienet semmoset. Tää vähän huijaa täällä hallissa, kun täällä on kumminkin tämmönen kohtuuvaallet, niin kuin nämä seinät, niin ne heijastaa niin paljon. Et sitten kun syksy pimmeä ja musta maa, niin ihan erinäköiset valot ne sitten. Ihan hyvät. Pähkälin tuossa tuulilasin pyyhkiä, että sillähän se pitäisi jonkunlainen kytkin hommata, kun sitä ei ole. Mutta meillä on jäänyt näkyy 240 Volvosta tämmönen. Tässähän on pyyhkiä, viiksi ja sitten saan myös nuo vilikun viikset tästä samasta. Tässä on ihan hyvä. Ja löytyy kytkentäkaaviotkin itseltä valmiiksi. Sähkötyöpiste on tässä pikkusen levällä. Tuonne laitoin tuon puhallin kytkimenkin. Niin kuin ykkösasento ja radion viereen tuonne ylös. Tänne tosiaan on vähän laitellut jo näitä tähän vaiheen uusia klipsejä. Tämä on näillä lukkosokilla niin kuin nämä puolikkat kiinni, oli ruostunut puolet pois tuossa. Ja sitten uudet ruuvit piti laittaa, ne entiset oli kaikki irti, niin se ei päässyt pyörimään, se oli aivan irti. Nyt tämä on tukevasti kiinni eikä rolisen, niin on kyllä hyvä homma. Olisiko tässä niin kuin 2 nopeutta periaatteessa tässä itsessään. Mutta tuotakään silloin tiennyt, kun ostin jo tämän kytkimen, niin tässä on ihan niin kuin omat vastukset tässä kytkimessä, se on 3 asentoinen. Se on nyt kytketty ihan vaan suoraan, että tuohon tulee virta sulaketaululta ja tuosta menee sitten moottori ja tämä tekee sitten sen
nopeussäädön, niin yksinkertainen laitte. Tänne tullaan nyt tämä takavalon niin kuin johto, ostin, mikä on suojattu 7 napasta, niin mulla on tällä 4 tai 1,5 neliön johtoja nyt vielä käytössä, niin kuin valammina on jo piuhattuutu. Ihan mukava tehdä näitä sähköhommia välillä, kun malttaa niin kuin tehdä sitten ihan kunnolla, että on niin kuin joka ikisen apikon puristanut johtoa ensin kiinni ja sitten on tinannut se ja sitten laittanut kutistesukaan, että on varmasti hyvä. Niin se on ihan mukavaa hommaa ja miettii valmiiksi vähän niin kuin noita johotuksia ja monta johtoa tarvit ja mitä kautta ne vejät ja sulakesysteemit sun muut, niin mukavaa sellaista suunnittelua. Pitää vaan muistaa laittaa aina ylös tänne samaa syssyä kuin tekee, että on kirjoittanut missä on johto ja värit ja mitä sinne menee ja sulakkeita kanssa tuohon ja vähän minkä kokoista on niin laittanut sun muuta. Että kunhan nämä enimmät on laitettu, niin tehdään ihan niin kuin kädillä vaikka semmoinen niin kuin sähkökaavio ja sulakekaaviot piirtää tuonne ja laittaa konne sen mukaan melkein ne sulakekaaviot, niin pystyy katsomaan sitten, jos joku ei toimi, että mikä sulake se on. Nyt tässä on tuo kopin tekniikka aika lailla tehty, käy vähän kurkkamassa ennen kuin laitetaan kiinni, että mitä tätä löytyy. Aika täyttä se on jo tullut. Täällä on jo tiivisteet tässä. Tällaiset liimatut tiivisteet ja kenno on siellä puhallin ja tuossa on tuo modattu. Tai ettei tänne tarvinnut modata, tää joku auton suodatin kävi mittojen mukaan tuolta, niin myyjä jakso ehti sen verran, niin tässä oli muuta ero kuin, että tämä on vähän ohkaisempi, niin me otin nämä metallipäädyt tuosta vanhasta, kun siinä oli, niin ensimmäinen sitten otan kaikki päädyt siitä, mutta se oli niin hyvin liimattu se paperitiiviste siihen noihin pitkiin sivuun, niin otin vaan päädyt. Kun se on tuossa rauta, mikä pitää tämän tavallaan kennon, nuo raavat tuossa välissä, niin ne on siinä. Ja kävin piltämästä kaiuttimet ostamassa, niin ei tuohon isompi olisi mahtunutkaan niin kuin syvempikä ja ei olisi mahtunut nääkään, jos olisi ollut se alkuperäisen paksunen tiivist. Sitten täällä on jo pissapojan letkut jo paikallaan. Menee tuonne alas, niin kuin nuo kaikki sähköjohotkin. Nyt kytkin tähän pyyhkijämoottoriin kaikki 4 johtoa. Ne ei ole vielä tuolla toisella puolella kiinni, kun minulla on vielä tihkurille, mutta nyt minä sen ratkaisin, miten se toimii. Nämä on orkkisputket, uudet letkut laitoin, ihan tämmöiset yllesmalli mutkaletkut tuohon. Ja tämä radio on nyt vähän tämmöinen patentti. Täällä on tämmöiset pitämässä sitä paikallaan. Minulla on tähän se kehikko. Tuossa on se kehikko. Mutta minulla on tässä nyt semmoinen ajatus, että tästä ei hävisi muisti, kun katkaiset päävirran. Minulla on täällä viritys, eli tässä tulee radion jatkuva virta tuossa punaisessa. Ja tässä on maa. Ja tämä maa nyt menee tuosta. Eli vaikka päävirta on pois päältä, niin radio saa maan tämän kautta. Ja sinne on varalta sulake. Ja sitten akulle tulee kansanradiolta ja siinäkin on oma sulake. Eli nyt ei ole niin kuin päävirta päällä. Eli täällä ei niin kuin tapahdu mitään. Mutta radio toimii. Edistää eli. Ja sammuu tuosta, kun katkaisi sen virrat. Eli tämä nyt on sen takia kytketty itsekseen akkuun suoraan, molemmissa johdassa sulake. Ja sitä metallikallusta en käytä sen takia, koska tämän radion runko on maadotettu tuon johon kautta, niin se maadotti tämän koko koneen tämän rungon kautta. Ja sama tuohon antennin tempasin tuohon, niin sekä ei ole nyt se suojajohto niin kuin maassa kiinni, koska se maadotti sieltä antennin johon kautta tuon radion, ja sitten se taas niin kuin maadotti koko koneen, vaikka ei ollut päävirrat päällä. Niin periaatteessa siinä
mulla oli se sulake siinä maajohossa, eli niin kuin virrat sytty noihin mittareihin, mutta niin kuin jos olisit yrittänyt startata, niin sehän olisi kervähtynyt se 5 amperin sulake siinä ihan sen takia, että se ei yritä niin kuin mahdottaa starttia tuon radion kautta, sehän sulasi johot ja kaikki tuolta. Mutta en tykännyt sitä ajatuksesta, että tässä periaatteessa kaikki mittarit ja nuo jäisi päälle, että vähän niin kuin menetti merkityksen tuo päävirtakytkin. Nyt se on tehty tuolla tavalla, että se radio ei ole mahdotettu koneen runkoon. Sen takia siellä on nuo patentit, kumiputket, minkä varassa se on, eikä sen metallikauluksi. Että katsotaan nyt, miten se toimii tuossa, mutta semmoisi se nyt päädyi. Tämä olisi ollut periaatteessa helpompi, jos olisi päävirtakatkaisija ollut tuossa positiivisessa akkunavassa kiinni. Ja sitten sen olisi saanut niin kuin vaan ohitettu sen. Et silloin jos tuossa radion mahdotuksessa ei olisi tullut ongelmia samalla tavalla, mutta tälle nyt mennään. Ja tuommoiset tosiaan kävin biltemasta tämmöiset oikein kuule hiilikutu koaksalikaiuttimet, niin poppi soi. Joo, sähköä saatiin nyt hyvin edistettyä. Alkaa olla hyvinkin pitkälle joitakin puutteita tosin vielä, mutta tosi paljon päästä pidemmälle nyt. Totta kai siinä alun perinkin oli nuo perussähköt, että kone kävi ja latas ja mittarit sun muut, mutta nyt, niin kun nyt tuli valoja ja puhallinta ja vinkkaria ja radio ja tämmöistä kaikkea muuta tarpeellista ja ei niin tarpeellista. Tuossa vielä just äsken tein tuon lopullisen mittaripohjan, kun siinä oli se vanerinen aika pitkä, niin nyt leikkasin tuolla laaserilla tuommoista 3 mm mustasta muovista, niin lopullisen niin on aika paljon siistimmän näköinen ja yhden merkkivalon lisäsin vielä siihen riviin, kun se nyt mahtui ja valokatkaisijan siirsin pikkusen eri paikkaan. Kaikki takavalot on nyt laitettu, mitä on, työvalot ja vilkut ja parkit. Etuvalot vielä puuttuu. Tähän tulee semmoinen kaarirauta vähän suojaksi ja siihen tulee semmoinen noin 10 senttinen moottoripyörän ajovalo ja sitten niin kuin vilkku lisäksi. Et ne on postissa tulossa ja sitten ja nyt kun käytän 240 Volvon tätä vilkkuviikse, niin tässä on tämä pitkien vaihto tehty sille, että se maadottaa aina kun painat, niin se käyttää niin kuin maissa sen. Niin siihen pitää hommata tuo 240 oma vaihtorele. Se on kulkemus nimellä jaksorele. Eli se vaihtaa aina asentoa, kun käyttää sitä tiettyä nappaa maissa. Niin sen saa sillä kyllä toimimaan ihan hyvin. Ja pyyhkiäkin toimii. Toimii tästä viiksestä. Tällä hetkellä toimii niin kuin hidas ja nopea. Mutta kuten näette, niin se pysähtyy sitten, kun itse otat sen pois päältä. Ja tällä hetkellä ei ole vielä tihkuu. Niin tihkurele siihen tulee ja samalla kytken sen sitten sillä tavalla, että se moottori pysähtyy aina siihen samaan asentoon. Niin ei tarvi itse sitä aina yrittää kikkailla. Toimis toki tuollenkin, mutta tehdään nyt kunnolla, kun on mahdollisuus. Kenno on tuolta niin kuin katon osalta nyt valmis, eli siellä on uudet letkut. Katoin, että se ei vuuva se kenno. Nyt pitää enää tuosta kopin alalaajasta saada vetoa tänne moottorille. Käsin muutama letkut molempiin päihin ja sitten tuolla putkella veden tuon suoran osan. Niin ne kun laittaa, niin pääsee kokeilemaan, miten se ilmantuu tuo katossa oleva kenno. Ja rupeeko puhaltamaan lämmintä. Toki se lämmin ei nyt hirmu hyvin vielä pysy, kun ei ole lasia kopissa.
mutta siihen saattaa olla tulossa muutos piakkoin, että pysykköhän kanavalla. Työvaloja vielä mietin, että tähän voisi sivulle laittaa jotkut pienet valot näyttämään, vaikka näihin tehdä kiinnikkeet ja laittaa semmoiset sirot, että se vaan niin kuin näkisi tämän sivun ajaessa, että mitä siellä on, että tuo kuitenkin aika paljon eteen työntää ja sitten takana pysit taakse, niin tämä on vähän ehkä katvealueella tämä sivu, niin voisi katsoa, jos tähän laittaisi. Tännekin vedin piuhan tänne 6-2 venttiilille, niin nyt saa hydraulisen ulostulon näistä molemmista otettuun käyttöön. Et silloin kun siinä ei ole virta, niin se on tämä hydraulinen työkiinnikke lukihin ja pistetään nappi päälle, niin sitten saa ulosoton. Minun mielestä nuo valot on ihan asennus ainakin siisti ja jotenkin sopii tähän tyyliin. Valotehon näkee sitten, kun painaa ekan kerran tuonne syyspimmeytteen niin kuin testaamaan, kun on mustat maat, niin sitten näkee niin kuin todellisuuden. Että tässä hallissahan ne näyttää ihan hyvältä, mutta katsotaan, kun ei olekaan enää heijastavia pintoja missä lähimainkaan. Tämä oli minusta hyvä kun löysin tämän 240 vilkkuviikset ja tämän rungon, niin sen sai tosi nätisti tähän istumaan. Niin nyt on helppo käyttää ratista vilkkuja ja valoja ja pyyhkiä, niin siinä sai monta toimintoa todella helpolla. Ja mikä parasta, niin löytyy suoraan 240 johtokaivia, että ne oli aika helppo katsoa nuo kytkimet. Miten ne tarvii niin kuin kytkeä, että saa toimimaan tämän konelaitteiden kanssa. Majakka puuttuu vielä, pitäisi se hommata, niin saisi senkin vilkkumaan tuonne katolle. Tietävät pyssy alta pois. Konepelti pitää tehdä tässä ennen talvea, että ei kaikki kastu, ainakin tämä niin kuin keskimmäisin osa, mikä peittää eniten, että nämä sivut vaikka jättäisi vielä auki, että tuulettu, mutta tuohon ihan ylös pitää laittaa ennen talvea, niin ei ihan kastu kaikki. Ja lopultakin sain tehtyyn tuon huoltokansion tai konekansion, mihin nyt laitoin kaikki kuitit vähän paremmin arkistoitu, kun ne ennen ollut tässä pöydällä pölyttymässä. Ja samalla sitten nuo kaikki, mitä on ostanut, jos siinä on joku ohjekirja tai muu, niin kaikki siihen samaan kansiin, jotta ne löytyy. Ja sitten tein sähkökaaviot nyt tähän koneeseen sitä myöten, mitä ne on niin kuin tehty. Eli siinä on tuo päävirtakaavio, missä näkyy nuo sulakkeet ja isoimmat komponentit. Sitten on pyyhkijälle oma, kun se on sen verran monimutkainen tuon tihkun kanssa. Sitten on puhallia ja radia, koska ne jakkaa vähän piuhoja ja on hyvä nekin tietää, varsinkin tuo radio, kun se nyt on niin kuin irti tuosta rungosta. Ja sitten valoille on oma kaavio. Ja siinä näkyy nuo väritykset, kun siinä on vedetty tuolla peräkärrin valolla tuonne taakse esimerkiksi. Niin on se pistoke välissä totta kai, mutta siinä niin kuin värikoodit, niin ne nyt on laitettu tänne ylös. Mutta ne on nyt mukavasti tuossa samassa kansiossa. Ne löytyy vähän niin kuin nopeammin, kun tarve on. Jees, tää oli aika tämmöinen sähkötekninen video tällä kertaa ja muutama homma jäi vielä vähän odottamaan osia, mutta eikä ennenkin tässä syksyn mittaan tule tehtyä ja katsotaan, jatkuuko se niistä seuraavalla videolla vai tuleeko jo jotta muuta välille. Tai kun ensi kertaa. Moro!